Ei vittoo. Pistää yks tommon. Oli vaan yksi. You do not belong here. Waters must be protected. I will cast you out or slay you. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt. 3, 2, 1 ton. Tappakas sitä läheltä, niin 5, ei saa mennä läpi. 4, 3, 2, 1. Liikkuu nyt. Tantan nyt. 4, 3, 2, 1. Liikkuu nyt. Lappakit kuntoon. Sitten AM. 5, 4, 3, 2, 1. Liikkuu nyt. Vittu kun joka puolella saatana soi. 3, 2, 1, taunt. Äärit tulla. 5, 4, 3, 2, 1. Liikkuu nyt.5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. Helakivet tulee. Joku DK ottaa tähän näin. Mikäs tunnetko sitä heille? Onko se kohdallaan? Ei se kyllä oo. Me näemme. 5, 4. Forgive me! Appa ylös heti kun toi loppuu. Laita kaikki GS tähän, laita sun paikalle. Tuli. Voi ressu. Toka iso tulee. On Samppa saanut ressu? En oo saanut vielä. 3, 2, 1. En voi pistellaan, joku muu pistellaan. Niin vanhat vituks. Pari. Ärit. Pai. Tähän nyt saa seuraavaan sitten. Voin suunnata alussa. Tunnava. Pysykää hengissä. Pistän AM. Dispeliä. Joku. Defuse. Soutti. Ja se vähän liikaa meni manat. 5, 4, 3, 2, 1. Stide. You can run on. Voisi tappaa paskaks facepainit paskaks. Ei tähän pitäis olla nyt sunbeam. 5, 4, 3, 2, 1. Tähän 3, 2, 1, taun. 4,
Tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gone. Shut him down, tell him that God's gone. 5, 4, 3, 2, 1. You can run on for a long time. Knockbacki lähellä. Run on for a long time. Takaa tulee paljon. Run on for a long time. Uusi biimi, knockbacki. 3, 2, 1, down. 4, 3, 2, 1. Had your hand working in a fellow man. But if you're a scout, we'd black and white. Kaikki ymmärrät. Vähän mulla kans. Mikä nimenomaan? Ei, ei tarvi enää. Ei se. Kaikki ne set. Vois nopee kauas. Paskaa pois. Nyt vittu viinen. Ja uudetus. Ei se iso äkkiä alas. Mä maana himmaa. Ja Osse tulee kääntymään. Nyt voi sitten CC-tä lukin. Vaikka. Ei, ei alussa vielä. Joo, ei eikö. Tuoka se tänne. Nyt vastu. Pasko, pasko. No niin, äidit paskoksi. 5, 4, 3. Okei, okay, tähän sitten. Mä saan muuten nyt taas ton yes. GS:n ton Jessen jälkeen. Selvä. GS loppuu nyt. Meneekö tupla sunbeamit tähän? Onks varma? Mut... 5, 4, 3. Nyt rupeatte se esittää yksittäin. 2, 1. Laita keis. Mä tein se tätä purplaa ton nurkassa ton. Laita sit. Mistä ne AM? Seuraat peli sitä hilan toppiin sitten. Jokainen nyt vaan hiljaa. Se ympäri rikottiin toi mun blindi tuolta. Ympäritkin muistaa hiila. Joo, ja nyt ihan kaikki silänsä AO ja silänsä ja stunnit. Mä smoket ei toi. Mä stunnan ne. 5, 4, 3, 2, 1. Viimeinen breki tulee nyt hiilakkaan. Näkyy on. Käy päästäkö tästä saatan läpi? Älkää päästäkö uusi tapleja. Hiilakkaa bossitoppiin. Taas menee! Jee!